Hyvää päivää parin vuoden tauon jälkeen. Siitä on ihan vitu pitkä aika, kun mä viime tein videoblogeja. Mut saa nähdä, palaaks mä näitten videoblogien pariin. Anteeksi häiriö. Mulla on mikrofoni hieman rikki. Se on aina, kun mä lähden kuvaamaan, niin kuuluu jotain vitu tuulehuminaa ja se on ärsyttävää. Jossain vaiheessa uusi puhelin on tulos, niin enköhän mä jotain kontenttia keksi tällä kanavalla. Pelivideoit on jossain vaiheessa tulos. Mä aloittelin. Okay. Ajattelin aloittaa monta kelloa. Katsoa mitä siitäkin sit tulee. Videoaiheena Apulanna keikka, missä kuukautta sitten. Ei mitään. Seuraava kappale lähtee Porissa. Mä tiedän sen. Todellakin! Kyllä! Wow!
Mitenköhän mä arvasin, että mitä Santu Pukki sanoi? Niin, siinä, hän sanoi jotakin sillä tavalla. Eikö se oli Honkajoen kohdalla itse asiassa? Niin, no, mutta siis hän kuitenkin sanoi, että kato totakin äijää. Vittu, sillä on kidukset, mutta en mä ole ihan varma. Mitä se tapahtuu? Mä olisin vaan halunnut pysähtyä. Jokinlaiselle kirpputorille, mutta Tontsa ei antanut. Kuinka epäreilu? Hei, sori nyt kutusti. Tää on tällaista... Se on aivan muuta. Hyvä Pori. Rakastuu.